audiopuolen testinauhoituksia ei kannata tehdä aamu 4:00. Se on Merkur linjoilla. Tervetuloa Mass Effect 3:n pariin. Tällä kertaa äänien kanssa. Tuosta tosi eka pari tuntia saatiin peli hyvin käyntiin, mutta siinä tosiaan peliäänet pikkasen jäi ikävästikin alhaiselle. Nyt on erinäköinen asetus. Tästä pikaisesti voisin näyttää. Aika lailla radikaalisti erilainen meininki, mitä voisin ehkä ton pompauttaa vielä 90. Mä tuossa juurikin tein vanhalla tallennuksella niin keskustelu sekä toimintatestinauhoitukset, renderi ja näin päin pois. Niin nyt pitäisi olla hyvin. Puhet kuuluu, musiikit soi, aseet potkii. Saadaan kunnolla aloitettua tämä. Mutta joo, me jäätiin viimeksi tänne. Siellä kohtalaisen brutaalisti peli alkoi. Maahan hyökättiin Reapereiden toimesta. Marsiin hyökättiin Cerberuksen toimesta. Sekä sitten Ashleyn kimppuun hyökättiin bottinaisen toimesta. Ja Ashley aika huonon kuntoista joutui. Kiidätettiin kriittisessä tilassa Citadelin sairastuvalle. Ja pitäisi häntä mennä katsomaan, että mikä siellä on tilanne. Ja sen jälkeen käydä sitten täällä Councilille juttelemassa, että hei, nyt tarvitaan apua maassa. Ja tunnetusti, kun ollaan Councilille käyty juttelemassa, ne ei koskaan mene silleen helposti. Mutta nyt on ainakin jotain konkreettista näyttöä, että kääntäkää se saatanan kaukoputki sinne maahan ja kattokaa sinne. Siellä tapahtuu. Hello. What? Hello. Commander, just who I was looking for. Diana Allers, Alliance News Network. I think we can help each other. I suppose you wanted an interview. Even better. I'm a military reporter with a show called Battle Space. We're carried on just about all Council planets. My producers want me embedded on a human ship, and I want that ship to be the Normandy. What? Why would I want that? Wars can be won or lost in the editing room, and this war needs to be won. I've got Alliance security clearance and operate without a crew. You get veto power over the segments I file. Can you handle an arrangement like that? Or do I keep looking? Eli siis saadaanko me jonkunnäköinen oma NS-reality-ohjelma? On Normandy. On tonight's episode. let's do a trial run. Miksei? Tell your producers yes, for now. We'll see how it works out. Report to the ship as soon as possible. Any questions? How much gear can I bring? 1 foot locker. Aye, aye, Commander. Hello. Joo. Varsin randomia nähdä niinku noinkin paljastava asu Mass Effect-maailmassa, koska yleensä kaikilla on ollut siis niinku... Okei, tuokin nyt aika paljastavaa, mutta siis tollasia hameita, koko mekkoja, pukuja, kaikilla on ollut tollasia. Sitten yksi tulee tollasessa tank-topissa, niin on se vähän sillä, että wow. Mutta lähdetään etsimään. Okei, eli täällä löytyy VI jälleen, eli Avina, tuo virtuaaliäly, joka opastaa meitä. Citadel on kovasti kyllä... Tää en nyt vielä tiedä, mutta tää ekan... Niin pikkasen muuttunut. Tuolla näyttää siisikki tosiaan olevan. Tuolta me taidettiin tulla. Lähdetään paikantaista sairastupaa, hoidetaan se aluksi. Katsotaan, että miten siellä Ashley voi. Vai voiko mitenkään vielä? Sitäkään ei tiedä. Memorial Hospital, sinnehän ne menivät. Joo. Lataus oli ainakin huomattavasti nopeampi kuin aikaisemmin, mikä on ihan positiivista. Eikä ollut sellaisia kiusallisia hissimatkoja, mitä oli ykkösessä. What? Sorry, no. Maybe I could be transferred to another hospital then. Some place unsecured. I could have a gun then, right? And no humans. Wherever you transfer me, it shouldn't have humans.
The humans are our allies. You don't trust them? No, it's not that. How are my eyes? What color are they right now? What? Maybe you could tell me what happened. I shot the sheriff, but I didn't shot the deputy. Joo, ykkösessähän päästiin ihan tuolla alhaalla kulkemaan. Näyttää kovin siinä määrin niinku samalta. Mutta vähän on niinku modernisoitunut tai jotenkin eläväisemmän näköiseksi tullut. Mikä on tosi ihan hieno. Mä en ole vieläkään oikein tottunut tämän Shepardin ulkonäköä. Tai jotenkaan ei näytä Shepardilta. Eikä nyt puhu kansikuva Shepardista, vaan tosta aikaisempien versioiden tai pelien Shepardista, ni. Patient stable for now. That was touch and go. Good work, Dr. Freilich. Narrow splint still the best course of action. I'll see if we have Ashley, where are you? See you again so soon. Where's Ashley? We need to prescribe you another round of antibiotics. Have you seen Ashley? Missä täällä Lähdetään katsomaan. Siis Mordin, jos täältä löytyy. Tuli heti mieleen, kun näkyi tollanen rodun edustaja, mikä nimeä nyt en muista. Niin piru vie. Okei. Okay. Ash. Hey. It's Shepard. I should have known you'd pull through. You're stubborn. Always were. Scared me pretty bad back there on Mars. I just wanted to check in on you. See how you're doing. Thinking about you. Despite all this, it's good seeing you again, Ash. Get some rest, okay? I'll come by when you're feeling better. We'll talk. Nyt tohtori kerro hyviä uutisia. You need anything, Doc. Let me know. Okay, Ash. You take care. I'll see you soon. Ja mun täytyy sanoa, että kakkosessa mua pikkasen siinä määrin kadutti, että mä en sitten kenenkään kanssa romanssia saatu aikaiseksi. Mutta ainakin tää kolmosen aloitus tässä vaiheessa jo on antanut sellaisen kuvan, että ihan hyvä, että kakkonen meni näin, miten meni. Käy vähän tutkimassa tätä mestaa. Täällä joku avautuu lääkärin tätä rektaaliongelmia, niin sitten Shepardi vaan pitää puskea tänne huoneeseen. Hello! Mutta joo. Se oli ihan mukava nähdä, että ainakin jossain määrin vakaassa tilanteessa Ashley oli. Ja sitten lähdetään. Welcome, Commander Shepard. Please select the destination. Cyril Embassies. One moment, please. Ja päästään nyt näkemään tämä, kukas tämä oli. Kuka Andersonin kanssa täällä. Now arriving at nyt kissa, mitä se kahvikupille, saatana idiootti. Kyllä tuo on typerä toki. Kukas tää nyt oli? Udina. Sehän nykyään. Mä en tiedä, miten se nykyään. Ei. Kaikki, jotka on kattanut aikaisempia pelailuja, tietää, että mä en fanita näitä tyyppejä, kun se jotenkin se, kun ne hengittää, niin se mulla tulee sellainen ahistus, niin kuin, että ei vittu tuo perseestä hengittää noin. Kato, täällä on Jedi. Please tell the Primacy that the Vol Protectorate wishes to assist with the Alliance project. Tuo jotenkin on niin hirveän ahistavan kuulon tuo. Se on niinku Darth Vader, sehän on helvetin cool, mutta tuo on niinku jotenkin sellainen niinku tuntuu, että niillä on vaikea hengittää, sit tulee itellä sellainen ahistunut olo, että ei vittu kai saa henkeä. I'm gonna die. Mä en hirveän tykkää. Niin tosiaan, mehän ykkössä tehtiin valinta, kun saatiin valita siitä, että kuka niin councilin liittyy, onko se Anderson, joka syrjäytettiin. Vähän niinku, tai me pikkasen korvattiin Anderson sotilaallisessa operaatiossa. Ja niin Udina hoiti silloin ihmisten asioita. Mutta mun mielestä oli aika douchebag, niin me saatiin valita sitten ykkösessä, että kumpi, Anderson vai Udina,
päätyy sitten hoitamaan ihmisten asioita kanssellissa. Ja mehän otettiin Anderson. Commander Bailey. There is no anti-humanity conspiracy here, Ms. Al-Jalani. The Council's simply not granting interviews at this time. My viewers are going to know that CSEC and the Council are denying them access. Listen, lady, you think I like playing gatekeeper between the paparazzi and the politicians? I don't have time to babysit them, and I'm not here to hold your hand. Well, I'm camping out until I'm granted an audience. Fine. I hope you brought a sleeping bag. Baileyllä tuntuu, että sillä aina ei ihan siis puhtaat jauhot pussissa, niin se miten se... Commander, humanity has questions. Böjä. Miten se hoitaa asioita, mutta se kuitenkin on kohtalaisen reilu aina meitä kohtaan, niin ihan hyvä hahmo. I feel like a glorified doorman. Most people would see it as a move up. Wedged in here with all the stuffed shirts, I'd rather be back down on the streets. I appreciate the higher pay grade, but I'm not a political creature. Why take the job? If you didn't want to be upped, why'd you accept? You don't say no to Counselor Udina. Well, maybe you would, but I gotta live here. I know, squeaky wheel gets the oil, but I didn't lobby for a promotion like some other officers. And not even sure why he picked me. Never know with politicians. I hate political BS. Bullshit. Bear with it. Don't lose your edge. You might need it. Oh, wouldn't mind an excuse to get my fingers dirty. It's killing me about Earth. You and me both. I haven't been back in years. Now I may never. If this ain't the end of days, it's pretty damn close. Totta turiset. Saataisko me mahdollisesti Udinalle jotenkin puhuttua joku toinen tyyppi tähän, että saatais Bailey takaisin katuja pitämään niin sanotusti järjestyksessä. Kuten tosiaan, niin hänet ylennettiin nyt ilmeisesti tänne hieman ylemmäksi. Ja ilmeisesti hän ei oikein viihdy täällä. Ja siellä on Udinan kämpää. Mä en vielä siellä, mä haluan käydä katsoa näitä muitakin mestoja. Koska olen utelias. Nyt se oli ihan mukava, että saatais palautetta, jos on vaikka niinku ihan sen sisäkin johtoportaaseen, että kuitenkin pääsee. What? Spectre? Hei, tämähän, siis tää on mun juttu. Mähän olen Spectre. Spectre. Enter shooting range. Joo. Miksei? Maahan on niinku hyökätty, mutta me tultiin niinku vähän räiskimään. Vittu, mulla on tää. Tää pitää muuten vaihtaa. Mä en tästä aseesta kovinkaan tykkää. Oho, oho, oho. How I'm doing? Oh. Oikeastaan mulla varmaan menee niinku panoksia tästä. Katsotaan niitä lisää täältä. Weapon bench. Ja mulle niin sanottiin, että pidä sniperia assault rifle. Niitä sanottiin, että sellaiset aseet kuule pidä. Tää on pikkasen huonompi. Jonkun verran huonompi, mutta niin mä en hirveen tosta tykkää. Joo, onko se? Nyt sulla on se. Eikö ookin? Kyllä. Mutta niin mä en oo varma tuon sniperin suhteen. Pistooli mä pidän ainakin, koska pistoolilla on ollut helvetin mukava. Se on erittäin hyvä sidearmi tässä. Mulla ei muuta ole. Pidetään toistaiseksi tuo. Sitten tosiaan shotguns, mutta mä en ole ikinä haulikkoa oikein käyttänyt. Ei ollut oikein mun juttu. Submachine gun en ole kans ikinä käyttänyt. Ei sekään oikein mun juttu ollut. Pidetään toistaiseksi tosiaan tuo tarkkuuskivääri, pistooli sekä rynnäkkökivääri. Niillä lähdetään liikkeelle. Mun mielestä niin. Siis tosta tosiaan saattaa olla, kun se on tappavampi tai tehokkaampi tuo toinen ase. Ai että kun on hyvää jälkeä. Voi. Shepardi on niin pro. Mä laitan ne oikein kauas. What?
ja booyah. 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 Noin se tehdään. Sitten kun tulee tähän lähelle, niin ai että. Shepardi on pro. Ei mikään muu. Mutta joo, lähdetään. Otetaan nyt nuo panokset tosta vielä. Ja ilmeisesti nuo on, nuo taitaa olla granaatteja, voisin olettaa. Tehdään nyt testi. Sinne pano. Kyllä, ne on granaatteja. No niin, joo. Ja onko tota noin niin... Ui saatana, väärä. Mä painoin... kakkosta muistin, että se ottaa pistooli siitä, mutta tää ei tosiaan, tää ei ollut Battlefield. Mä otan testin. Toimiko... Okei, nää toimii... Toimii tota noin niin pistoolin sekä... Assault Rifle panoksen. Selvä homma. Onko H? Ei oo H. Mistä mä saan holsteri? En tiedä. Lähdetään pois täältä. Pieni tällainen testi. Vähän taas opetellaan, opetellaan tota noin pelaamaan. Niin. Katsotaan tää, mitä tää. Mitä toinen? Spectre. Sitten mulle sanottiin, että... Welcome. Welcome to Spectre Information Processing Center. The terminal offers secure information access to super authorization, convert, operation, requisition. The restricted to operate is currently active due to special tactics and requisitions. Any operation requiring payment to exit the terminal nearby, which supports secures and the financial transaction. Damn. Tätä mä rupean yhdellä hapella vetämään. Generally including high-tech weapon model, kinetic barrier, and on illim. Olisiko ne mahdollisesti jonkunnäköisiä sivutehtäviä? Tai näitä Spectren tehtäviä? Wow! Black Widow. Frightti. Paladin. Eli täältä saa ostaa tavaraa. Meillä, me tosiaan saatiin, meillä on 250,000. Me saatiin aika paljon rahaa, kun me tultiin Citadeliin. Mutta nää maksaa enempi. Eihän maksa. Ei kun tää maksaisi 200, meillä 35 tonnia saatiin. Joo, elikkä näin päin meni. Joo. Eli meillä on 35 tonnia rahaa, 250 tonnia maksaa. Eli tota noin, niin ei mitään sen osteta niitä. Storyn single. Joo. Niin, sanottiin tosiaan, mä en hirveän tästä ideasta tykkää, mutta tota noin, niin, miksi mä otan tästä pelottavat krapulavarjot mun silmiin? En niinku tii. Että pitäis pelata multiplayeria. Se tulee muuttamaan ilmeisesti yksin pelin tarinan kulkua. Ilmeisestikin parempaan suuntaan. Mä en hirveän tästä ideasta tykkää, koska... Tähän nyt on tosiaan multiplayeri tullut, mutta mä en oo oikein siitä lämpeä, mä en yhtään tiedä sen ideaa, mä en oo ikinä koittanut sitä, mä en oo ikinä lukenut tai mitään, mitä siinä tehdään. Onko se jotain kuuppitehtävä ilmeisestikin on, mutta mun mielestä tämä on yksin peli. Samalla tapaa, kun en oo vieläkään Battlefield 3, mä en oo koskenutkaan single player -kampanjaa, mä oon vaan pelannut netissä sitä. Mua ei siinä ei sit taas yksin peli kiinnosta ollenkaan. Commander. Counselor Udina said you'd be coming. Kyllä. I'm here. Follow me, the council is already in session. Vähän jännittää, mitä pitää sanoa. We've got our own problems, Counselor. Earth is not in this alone. But Earth was the first council world hit. By our reports, it faces the brunt of the attack. By your reports. Siis come on! Jos teillä nyt on joku kaukoputki siellä, niin kääntäkää nyt se sinne maahan. Reports are accurate. Earth was attacked. By the Reapers. And it's just the beginning. We need your help. Everything you can spare. Each of us faces a similar situation. Even now, the Reapers are pressing on our borders. If we lend you our strength to help Earth, our own worlds will fall. We must fight this enemy together. And so we should just follow you to Earth? Even if we were to unite our fleets, do you really believe we could defeat the Reapers? I don't expect you to follow me without a plan. Counselors, we have that plan, a blueprint created by the Protheans during their war with the Reapers. A blueprint for what? We're still piecing it together. But it appears to be a weapon of some sort. Capable of destroying the Reapers? So it would seem. The scales. It would be a colossal undertaking. No. I forwarded the plans to Admiral Hagen. The remnants of the human fleet are already gathering resources to begin construction.
Our initial calculation suggested it is very feasible to build. If we work together. Have you considered that the Reapers destroyed the Protheans? What good did this weapon do? It was incomplete. There was a missing component, here. Something referred to only as the Catalyst. But they ran out of time before they could finish building it. Do you really believe this can stop the Reapers? I believe in trying. Ei tässä nyt meillä oikein muutakaan vaihtoehtoa. Liara believes it can work, and so do I. And while I haven't always agreed with Odina, he's right about this. We need to stand together, now more than ever. The Reapers won't stop at Earth. They'll destroy every organic being in the galaxy if we don't find a way to stop them. The cruel and unfortunate truth is that while the Reapers focus on Earth, we can prepare and regroup. We are convening a summit amongst our species. If we can manage to secure our own borders, we may once again consider aiding. I'm sorry, Commander. That is the best we can do. Tätä paskoja tyyppejä. Shepard, meet me in my office. Mitä Udina tekee tuolla siis? I'll be digging up what I can on this Prothean device, Shepard. Kyllä niin kuin jos Anderson olisi ollut siellä, niin se olisi hoitanut homma. A bunch of self-concerned jackasses, Shepard. We may have a spot on the council, but humanity will always be considered second rate. How can they be so blind? They're scared and they're looking out for themselves. Our people are scared, and we are looking out for them the best we know how. Counselor? Commander, I can't give you what you need, but I can tell you how to get it. Okay, I'm listening. Primarch Vidorian called the war summit, but we lost contact with him when the Reapers hit Palavin. Those meetings won't proceed without him. The Normandy is one of the few ships that can extract Primarch Vidorian undetected. I don't see how that helps me. So far, you've only explained how I can help you. It might seem that way. But the leaders of this summit will be the ones deciding our future. The fate of our fleets, where they fight, and with whom. A grateful Primarch would be a tremendous ally in your bid to unite us. We're at war. And you want me to play politician? If it gets you what you need, what does it matter? Our latest intelligence says that the Primarch was moved to a base on Palavin's largest moon. I've done all I can to help. The rest is up to you. It's a palio then, kyllä. There is one other thing. The Council wanted me to tell you. We've chosen to uphold your Spectre status. And various resources will be made available to you. Good day. Well, that went well. It's a start. I'll talk to the others in the meantime. See if we can support this summit. Move things along. Thanks. Joo. Elikkä näin saatiin journal update. Ja siis en tiedä, kyllä nyt Udina. Tuntuu näin nopeeta ainakin, niin pikkasen fiksummalta mitä aikaisemmin. Ihan nätit näkymät sillä on täällä toimistossa. Ei tosin Illusive Manin toimistoa kyllä. Siinä on ehkä parhaat näkymät ollut siinä toimistossa, mitä tota noin. Olen nähnyt, varsinkin kun Miranda on siellä pudundum. Pss, ei, mutta siis se on piru siisti näköinen tota noin. Jos ne palava aurinko. Nyt mä käymään uudestaan täällä. Kyllä, eli me nyt ilmeisesti saatiin sitten meidän Spectre-arvo takaisin. Menin väärään, mä ajattelin, että saadaanko me nyt lahjoja täältä. Ei, kyllä nää vieläkin maksaa. God damn. Mä ajattelin, että nyt tuli ilmais härpäkettä sitten. Nyt nykäs pikkasen, mä en tiedä mistä moinen. Mutta tota, noin, ei varmaan mitään vakavaa. Yleensä jos vaan tosiaan Frapsin kanssa jos nykäsee, niin se yleensä saattaa vähän tietää sitä, että siinä saattaa ääni. Kommentaattori ääni lähtee vähän omaa tota noin, niin polkua menemään peliäänien kanssa, mikä on kovin ikävää, mutta en usko, että se tässä nyt sellaista rupeisi tekemään. Mitä täällä on nälkäjono? Wow. Se niinku ilmestyy siitä vaan.
Hello. Mutta joo. Eli ilmeisesti... Commander Shepard! Commander, the people of the Alliance have questions. Piruve, mä otan tähän kohti tallennukseen, mä juttelen tolle. Annetaan jonkunnäköinen haastattelu. Commander Shepard, Kalissa Bentsin and Al-Jilani. Isn't it true that you were on Earth when the Reapers attacked? How do you justify running away while millions of people on Earth die? Is that the best we can expect from the Alliance? Renegade-mahdollisuus olisi siinä, ei tehdä. I came to get help for Earth. For everyone. What about all the people suffering while you play politics with the Council? What about them? How can you stand here while our families die? What are you going to do? Kalissa, we're doing everything we can. Before they cut the feeds, there were so many dead. I'm gonna stop the Reapers or die trying. But I need your help. Keep asking the hard questions. Don't let the Council forget about Earth. Ivan. I will. Thank you, Commander. Oh, vittu, Shepardi on äijä. Se, siis se... I haven't always spoken kindly of the military, but I'm glad you're on our side. Ai että! Mä tykkään tästä pelistä jo nyt. Huhhuh. Mutta joo. Ilmeisesti joudutaan tosiaan täältä nyt sitten lähteä. Mutta mä menen käymään vielä täällä Memorial Hospitalissa ennen kuin lähdetään. Katsotaanko täällä mahdollisesti tila muuttunut. Avautunut niin sanotusti uusi skenaario. Vai vai lähdetäänkö me sitten suoraan eteenpäin, koska meillä ei kyllä täällä ollaan punaisella ovella vieläkin. Mitä teette siellä? God damn. Jos vaan Mordin olisi tuolla, niin huhhuh. Ashley olisi nyt jo mukana. Mä mietin, että mulla... No siis liara ja sit on lihas mulla on messissä. Oh, mikä tää on? Medical conference. Okei. Okei. Flowers. All profits from sales go to help new medical research. Onko tästä romanssi viety nyt ihan uudelle tasolle, että saa kukkia suklaata ja... Damn. Is a non-profit organization dedicated to the medical needs of all sapient. What is this? Tää niinku vaikutti vielä loogiselta, että okei, medical capacity kasvaa yhdellä, mut sit niin... Pöyjää. miksei? Kyllä me nyt ostetaan vähän kukkia. Ja ostetaan medical capacity kans. Kas noin. Voinko mä viedä kuka tänne? Se olisi ollut tosi... Vittu, kun olisi tiedetty aikaisemmin, niin mä olisin vienyt vähän kukkia Ashleylle. Se olisi ollut niin hieno skenaario. Ah! Doctor, let me in! I got some flowers! Mutta joo. Eiköhän lähdetä eteenpäin. Ja tosiaan mä koitan pitää tässä jonkunnäköistä tasoa yllä, mutta mun täytyy sanoa, että mä oon aika silleen niin kuin häkeltynyt. Häkeltynyt tästä tosiaan, aika kauan oottanut tätä peliä ja... Se kun tähän mennessä on ainakin niin kuin pelkkää positiivista antanut. Tässä on pikkasen, siis mä oon uutisia ja pelailuja yleensäkin kaiken näköistä tästä pelistä, niin koittanut välttää. Mä en oo sen pari ensimmäistä traileria mä oon nähnyt. Mutta muuten on koittanut vältellä tätä informaatio tästä pelistä. Ja sellaisen uutisotsikkoon Back in the Days törmäsin. Katsotaanpa mitä tää tapahtuu. What the... Okei. Sellaiseen törmäsin, että ilmeisesti pelin loppu ei mikään paras mahdollinen ole, että sillä on jopa sanottu, että vähän kusetusta. En halua tietää mitään siitä lopusta. Se, joka rupesi siellä kirjoittamaan, niin pyyhi kaikki pois. Mutta tällaisen otsikon luin itse uutista, en sitten lukenut. Tuolla näyttäisi olevan jotain.
siinä on ainakin kukkia, mä en saa niitä poimia. Tää on se lapsi, tää on se poika siitä alusta. Joka oli tosiaan varsin kylmä. Sehän tosiaan nähtiin siinä ilmastointikanavassa ensimmäisen kerran, joka sitten Anderson vei meidän huomion hänestä, niin hän pääsi sitten piiloutui sinne ilmastointikanaviin, ja juuri kun oltiin maasta lähdössä, niin näytti siltä, että pelastuskapseliin tai sellaisen sukkulaan hän pääsi siihen.